Saksan kansallissosialistinen työväenpuolue, eli tuttavallisesti natsipuolue. Selvä hommahan se on, että sosialistihan natsien täytyy olla, kun nimessäkin mainitaan sosialismi. Mutta oliko tämä nyt ihan sillä tavalla? Oliko se kansallissosialismi sosialismia? Eli olivatko natsit sosialisteja ja oliko itse asiassa toisessa maailmansodassa osaltaan kyse siitä, että kaksi erilaista sosialistista järjestelmää otti yhteen, kun Natsi-Saksa ja Neuvostoliitto taistelivat. Tällä videolla vastaan tähän tänäkin päivänä poliittisesti varautuneeseen kysymykseen aatehistorian ja kansainvälisten suhteiden näkökulmasta. Ensimmäisenä pitää tehdä muutama perusasia tietysti selväksi. Eli älä ole anakronistisenkin humppana. Se, että joku porukka kutsuu itseään jollain taikasanalla, ei tietenkään tarkoita sitä, että tämä porukka sellaisia olisi. Tietysti identiteettihän on hyvin pitkälle itsemäärittelykysymys. Toisin sanoen tämä sana sosialismi ei tee natsista vielä sosialisteja, koska meidän täytyy tarkastella aina näitä asioita historiallisessa kontekstissa. Mitä tämä tarkoitti 1900-luvun alun Saksassa? Mitä nämä kansallissosialisteiksi itseään kutsuneet sillä oikein tarkoittivat? Sen jälkeen me päästään jäljille. Meidän on myös tiedostettava se, että sanojen merkityksethän muuttuvat eri aikakausina, mitä ne tarkoittavat. Itse asiassa samalla aikakaudellakin voidaan nähdä erilaisia merkityksiä, niin kuin vaikkapa se, että liberaali Suomessa tarkoittaa eri asiaa kuin liberaali tuolla rapakon takana Yhdysvalloissa. Samoin sanat myös ajallisesti ovat muuttuneet, eivätkä vain sillä tavalla, että tänä päivänä tiettyjä sanoja tai sananmuotoja ei pidetä soveliaana, vaan myöskin ne sisällöt muuttuvat. Ja tietysti pitää muistaa, että kun kyse on vaikkapa jostain saksalaista kulttuuripiiristä, niin silloin se oma keskustelu pitää käydä sillä omalla sanastolla. Ja samoin myös aatteiden sisällöt elää ja muuttuu eri aikoina. Hyvä esimerkki on vaikkapa kristilliset konservatiivit. Mehän voidaan konservatismi aatteena palauttaa sinne 1700-luvulle, ja se on alusta alkaen kulkenut kristinuskon kanssa käsi kädessä, mutta kyllähän joku 1700-1800-luvun taitteen kristilliskonservatiivi on hyvin erilainen kuin 100 vuotta myöhemmin, puhumattakaan tästä päivästä. Siis olennaiset kysymykset meillä ovat se, että mitä nämä natsit oikein tarkoittivat sosialismillaan, miten sosialismi ymmärrettiin saksalaisessa kontekstissa, mitä se sana tarkoitti ja millaista politiikkaa natsit sitten toteuttivat kautta vaativat toteutettavaksi ja miten se asemoi sitten heidät siinä poliittisella jatkumolla oman aikansa kontekstissa. Vilkaistaanpa ensimmäiseksi sinne Saksan suunnalle. Nimittäin 1800-luvun Saksa oli sellainen, että siellä käytiin vääntöä siitä, mitä sosialismi oikein tarkoittaa. Saksahan yhdistyi valtiona 1870-luvulla ja silloin perustettiin tällainen seura nimeltä Verein für Sozialpolitik, joka oli tällainen seura, jonka tavoitteena oli toteuttaa tämmöinen sosiaalireformistinen lainsäädäntö. Tässä kontekstissa tämä saksalainen sosialismi tarkoitti nimenomaan tällaista valtionjohtoista sosiaalipolitiikkaa, jolla voitiin reagoida sitten valtionjohtoisesti näihin yhteiskunnan ongelmiin. Tämä oli sellaista, mitä nämä marxilaiset vastustivat ja jo itse asiassa selvästi aikaisemmin kommunistisessa manifestissaan Karl Marx 1848 hyökkäsi näitä saksalaisia sosialisteja vastaan, koska siellä niin kuin nähtiin tämä ajatus nimenomaan tästä valtionjohtoisesta sosiaalipolitiikasta, ei mistään yhteiskunnan omaisuuden yhteisomistuksesta ja niin edelleen, vaan nimenomaan valtionjohtoisesta sosiaalipolitiikasta oli kyse. Tämä tällainen oli siis sitä saksalaista sosialismia, jonka saksalainen oikeisto ja konservatiivit kokivat myönteiseksi ja ottivat omaksensa. Se asettui vastakohdaksi nimenomaan marxilaisuudelle, joka sieltä ponkasi Karl Marxin opeista, ja sosiaalidemokratialle, joka pyrkii demokraattisiin keinoin sitten näihin marxilaisten sosialistien päämääriin. Tämä
puolestaan. Tästä ei ollut enää sitten mikään suuri loikka siihen, että myöskin tämä saksalainen kansallismielisyys alkoi ottaa itselleen tätä sosialismia. Ja sanana kansallissosialismi on itse asiassa myöskin hyvin vanha. Sekin tulee sieltä 1870-luvulta Saksan yhdistymisen aikakaudelta. Ja siinä on kyse tällaisesta toisaalta marksilaisuuden vastustamisesta, mutta myöskin tässä vaiheessa tulee voimakkaasti mukaan tällainen, hyvin voi sanoa, että perinteinen antisemitismi. Ja Saksassa perustetaan sitten 1890-luvun lopulla kansallissosialistinen yhdistys, joka on tällainen lähtökohtaisesti kansallismielinen, marksilaisuutta vastustava, nojaa sitten perinteisiin tällaisiin konservatiivisiin arvoihin ja kannatti talouden vapautta. Tämä tällainen kansallissosialismi oli sitä aktiivista sosiaalipolitiikkaa, joka yhdistyi sitten ajatuksen tällaisesta kansallisesta yhtenäisyydestä nationalistisessa hengessä. Sitten tulee ensimmäinen maailmansota ja tämä lisää sitten tätä kiihkokansallismielisyyttä saksalaisessa maailmassa, mutta tässä vaiheessa jo on syntynyt sellainen saksalainen kansallissosialismi, joka nyt ei vielä sitä natsismia ole, jossa siis käsikynkessä kulkevat konservatismi, kansallismielisyys, vaatimukset aktiivisesta sosiaalipolitiikasta, saksalainen nationalismi, marksilaisuuden vastaisuus, juutalaisvastaisuus ja enenevässä määrin myöskin tällaiset sosiaalidarwinistiset ajatukset. Huomioarvoissa on myös se, että nämä kansallissosialistien vaatimukset aktiivisesta yhteiskuntapolitiikasta, ne olivat nimenomaan sellaisia vaatimuksia, joita ajateltiin tämän kansanyhteisön, kansan edun mukaisiksi. Yksilöllä ei ollut siinä niin suurta merkitystä. Yksilö oli uhrattavissa, yksilön etu oli toisarvoinen. Siis siinä mielessä se oli tällaisen tasa-arvoajattelun jopa vastaistakin ja kollektivistista, kuten myöskin nämä vasemmistolaiset ideologiat oli. Tämä oli myöskin luonteeltaan konservatiivista, nojaa se sinne kristillisiin arvoihin ja niin edelleen. Ja voisi sanoakin, että kun tämä kansallissosialismi sitten alkoi muhia siinä ensimmäisen maailmansodan jälkeisen tappion tuottaman katkeruuden liemessä, niin kyseessä oli tämmöinen radikalisoituminen, johon liittyy tämä saksalainen konservatismi ja tämmöinen perinteinen saksalainen oikeisto. Ja tästä sitten ponkaisee muun muassa Saksan kansallissosialistinen työväenpuolue, natsipuolue, joka alun alkaa hyvin mitätön pienpuolue. Nimenomaan tästä saksalaisesta traditiosta ja saksalaista ajattelusta, jossa sosialismilla ei tarkoiteta sitä, että olisi mistään työväenluokan vallankumouksesta ja tuotantovälineiden haltuotosta kyse ja tällaisesta ikään kuin demokratisoitumisesta sellaisen kansanvallan diktatuurin kautta. Mutta entä sitten tämä toteamus siitä, että entäpä se natsien politiikka? No tosiasia on oikeastaan se, että kyllähän Suomessakin ihan presidenttiehdokastakin myöten on trollailtu suurin piirtein siitä, että kokoomuksesta alkaen kaikki ovat kommunisteja. Että jos me ajatellaan, että mikä tahansa vapaaseen talouteen puuttuminen sitä sosialismia on, niin kyllähän me silloin voidaan natsit leimata sosialisteiksi. Mutta nimenomaan tässä on nähtävä tämä taas tämä konteksti ja muu, että tämä kansallissosialistinen järjestelmä ja sen vaatijat siellä saksalaisessa maailmassa, nämä olivat sitä kolmatta tietä, mitä edustivat vaikkapa siellä oikealla liberaalisuunnalla keynesiläiset anglosaksisessa maailmassa, siellä sun täällä nämä sosiaalidemokraatit, jotka loppujen lopuksi siitä työväen vallankumousajatuksesta alkoivat luopua ja tavoittelemaan sitten demokraattisin keinoin sellaista kompromissia liberaalin markkinatalouden ja kommunismin välillä. Kansallissosialismi oli nimenomaan tämmöinen keskitien kulkija. Ja siinä mielessä, tai ei anteeksi, keskitien kulkija väärin sanottu, vaan nimenomaan se, että se asemoitui tämän tällaisen taloudellisen liberalismin ja kommunismin välimaastoon ja sitten rusinat pullasta meiningillä siinä sitten tasapainoili. Eli sosialismista siitä ei ollut
sen enempää kyse kuin jossain keinesiläisyydessäkään. Toki kyllähän joku radikaali oikeistolla näin voi väittää, mutta silloin mennään jo monella tavalla uskottavuudessa hutelikkoon. Mutta näin, kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä lopussa on sitten linkkejä videoihin, jotka avaavat sitten tätä Saksan tilannetta ja ylipäätään Euroopan tilannetta maailmassa tien välisenä aikana vähän toisesta näkökulmista käsin. Kiitoksia.